Mikä olisi paras valo tästä nyt sitten? Luonnonvalo näkyy kaikki. Äänen avaus, mulla ääni on lähtenyt. Hyvää huomenta maailma ja tervetuloa viidennen ja viimeisen Horshow-videopostauksen pariin. Tänään on tosiaan sunnuntai ja me ollaan täällä Helsingin keskustassa tällä hetkellä. Tästä tulee varmaan ihan superkiva päivä, tuolla on ihan superhyvä sää ulkona. Julia on tuolla vessassa parhaillaan meikkaamassa, joten odotellaan, että hän on valmis ja sen jälkeen lähdetään syömään aamupalaa. Tai edes siitä aiheesta, niin se, että sä vaan yrität laittaa siihen jotain. Joo joo. Ja parashan on siis esimerkiksi mulla aikanaan niin yliopistossa, kun siellähän arvostellaan aina vaan numeroilla tietysti joo, ne kaikki esseet. Niin kerran yksi proffa oli laittanut mulle myös sitten kirjallisen arvostelun. Niin hänellä oli sillä tavalla siinä kommentti, että erittäin laadukas vastaus, mutta ei vastannut kysymykseen. Koska mä en tiennyt yhtään mitä siinä kysyttiin, mutta mä olin vaan, että kyllä mä nyt yritän tähän jotain laittaa. Sitten mä sain kolmosen sitten entistä, että kannatti yrittää. Niin tässä on meidän hieno aamupala verrattuna oikeesti meikäläisen lautanen, missä on kaikkea mahdollista ihan sikana. Ja sitten oikeesti niin Janna, joka syö. Aivan uskomattoman kaunis sää on taas kyllä täällä. Me päätettiin Julian kanssa kävellä sen takia, eikä mennä shuttlella niin kuin varmasti tekee monet muut. Hei, kylläpä sinä haluat nyt huomiota. Syöksä sut? Se haluaa ruokaa, Serena. Sä et ole ruokkinut selvästi tätä tarpeeksi. Kato, se kirjaa. Voi kun hän kirjaa niin söpösti, mitä ei kestä. Räätän, kato, se kirjaa niin paljon edelleen. Ihanaa. Hevosten sijaan tässä on nyt autoja menossa. Mira, terve! Moi! Myös sunnuntai-videolle. Tää on tämmönen perinne, että joka päivä videolla. En oo joka päivä, niin tää ei oo kyllä mikään perinne. Mä tiiin. And the next star, seuraavana vuorossa. Kolme. Emyneellikki. Kulttuuri. Siis toi äskenen ratsastaja hyppäs oikeesti tossa olevan ton Longines-jutun ja puskien yli. Tää yrittäisikö samaan? Ei. Joo. Ei. In Los Angeles, we had fences like this. All filled up. There were walls, there were bushes. You can also do it. And you add one more. Excellent. Good. And you also can do it in the form every single day of the week. Your horse doesn't suffer, it's just practicing yourself. But also the time allowed. And the time allowed nowadays is shorter and shorter. Minä haluaisin nykyään harrastaa keppihevosia, kun on näin hienoja juttuja. Ei vaan silloin, kun me ei ollut silloin, kun me harrastettiin. Tuolla on kangetkin ja kaikkea. Ei, mä en kestä, kato näitä. Siitäkö Goldille uusi riima? Olisiko edes vähän hieno? No ois ihan sika hieno. Miksi siinä on kanankoipia? Ruokasukat. Hei, nää sopis meille kyllä hyvin. Ihan sairaan hieno on tämä glitterihevoinen. Hyvä tahti. Pysyykö tiahti kasassa? Nyt tarvitaan tuolla kannustusta, hyvä yleisö.
myös. Ja siellä menee Lattis Aquarelle. Hoshon Knockout Dressage presented by Kultajousi. Vai onko Emma Kanerva? Ja sen lisäksi Knockout, mutta break on the second place. Diana Ellerman, please stay here for the prize giving ceremony. Tehdään nopea ostosten esittely. Mako sai tämmösen, mikäs merkkinen tää Horsfairin? 300 grammasen talliloimen ja sitten mä ostin itselleni röklit, koska ne on kuuluva luonnonvara ja äitille tämmösiä servettejä, kun se tykkäs noista. Ja sitten ostin tämmösen vyön myös. Mä en tiedä tarkentaako tää, mutta musta tää on aika kiva, niin ratsastushousuihin tällainen. Ja sitten mä oon ostanut yhden pussin kurkumaa Makolle ja sen lisäksi kaksi tarhariimua, mutta ne mä esittelin jo siinä ekas videossa, niin ei nyt tuu tähän. Onko ihan suunniteltu pitkään tätä lukkia? On, todellakin. Tämä oli pitkän työn. Joo. Tähän panostettiin. Mä luulen, että tämä on ollut tämmönen Marin. Nyt laitetaan sulle naamaa vähän. Joo, itse asiassa mä huonakaan shoppailtiin tää Expostein. Okei. Tämä on oikeasti suunniteltu juttu pidemmän kauan, mutta Okei. No niin, sit mä oon pahoilla, niin mä... Misunderstanding. Yes, mä oletin väärin. Anteeksi, kyllä. Totta. Ei ainakaan, kun hevosihmisistä on puhe. Ei, no niin, antaa mennä. Kattokaas, miten ihania keppihevosia mä löysin täältä meidän Meet & Greetistä. Ai ihania. Mua ahdistaa, kun ihmiset ei osaa oikein kirjoitusta. Tässä lukee viini ja sit siinä on välilyönti ennen tätä lasisanaa. Tää mun nacho-juttu ei näytä kai herkulliselta, kun mä otin tästä pois salsan ja ton tuota jalopeenon. Ei tässä oo mitään mut kun smetanaa oikeesti joka ajan nachoja. Hyvä tässä nää ratsastajat. Siellä on Kevin Stott, Christian Alman ja Peder Fredriksson jutteli äsken tossa ton ratamestarin kanssa, hakee selvästi viime hetken vinkkejä. Ceremony at Longi FBI Jumping World Cup. Tässä on World Cup ruusukkeen. Sellainen juttu, että Horse Show 2018 alkaa olemaan nyt just ohi. Toi World Cup oli ihan älyttömän magee seurata. Siellä oli niin jännittävä uusintaa ja saatiin naisvoittoja iso plussa. Mä oon kävelemässä just himaan, tapahtuma on tosiaan loppu. Mulla on enää 1% akkuu tässä puhelimessa, ei anteeksi kamerassa, joten mä lopettelen tämän kuvauksen tällä kertaa tähän. Ihan sikakiva, kun olit mukana katsomassa nämä kaikki 5 videoa ja elit mukana tätä kautta mun Horse Show -viikossa. Sano, tehdäänkö ensi vuonna samanlainen videosarja? Sä voit jättää tonne alas kommentteihin siitä mielipiteesi. Me nähdään hei seuraavan videon parissa. Moikka!